Joo, eikä tota, jos pitäisi valita, että ollaanko mies vai nainen, ollaanko iranilainen vai virolainen, niitä suuria kysymyksiä, niin meidän on paljon parempi olla, koska miehet ei vanhene koskaan, oikeesti. Vaikka mies täyttäisi 60, niin siitä ei tule vanhaa, siitä tulee karismaattinen. Mies täyttää 70, siitä ei tule vanha, siitä tulee charmantti. Mies täyttää 80, siitä ei tule vieläkään vanha, siitä tulee Arno Leijona. Mutta toisina valitettavasti naisten tapauksessa. Ei niistä tuu armaata panteria tai villiä puumaan. Se on vaan valitettava fakta, että sinä päivänä kun nainen täyttää 25, niin siitä tulee vanha lehmä. Ja se hetkistä, joka nauroi, ei saata näytänä pilloa. Kyllä. Miten mä asun jossakin Kalliossa? Onks kuka käynyt Kalliossa? Tamperalaiset menestyjät siellä. Tamperalla on yhtä paljon menestyjä kuin uimataitoisia mustalaisia, sanotaan. Vittu isokullisia kiinalaisia. Hiljaista on ollut Pispalan määrässä. Kerran on saanut muuta Pispalassa villua. Mei, niin itse asun Kalliossa, niin Kallio on siitä jännä... Tuon muuten leikkaa toista äskeisen. Niin Kallio on siitä jännä kaupunki, jossa... Että siellä on taimaalaisia hieromalaitoksia noin 5 metrin välein. En tiedä miksi, mutta sinne ne on kasantunut. Sä tiedät. Niin joku teko oli tehnyt jäynää, niin viime kesänä yhden ovi oli kiinni lukossa. Ja ovessa oli pieni kyltti, että olen lomalla kesä-heinäkuun välisen ajaa. Suluissa, vetäkää käteen. Varmaan joku katkera. No se Kaarlenkadulla Kalliossa on semmoinen pornovälinen kauppa, oikeesti, jonka nimi on Second Hand Shop. Toimiiko se jotenkin uffin periaatteella? Kaikki vie sinne käytettyjä välineitä ja sitten ne myyä. Ja koko tuotto lahjoitetaan lyhentämättömänä kolmansien maiden runkkareille. Toi olla. Ainakin semmonen hieromalaitos, jonka taikeinen nimi on Lighton. Mä en osaa taikeilta, mutta ei se nyt välttämättä lait honta oo. Ellei siellä oteta myös sui hinna. Joo. Olisikö tää tätä suomenruotsalaispaikalla? Tampereella. No ei tietenkään ole Tampereella. Niin tätä suomenruotsalainen siitä jännä kapinehää. Vähän niinku silleen, että niinku, ne on hirmu kohteliaita. Ne on paljon parempia ihmisiä kuin tää tavallinen rahvas vaikka jossain Tampereella. Esimerkiksi mulla on Hangossa, mulla on kesäklubi, niin siellä on suomenruotsalaista kaikkea. Niin siellä ikinä sanota pahasti, jos vaikka ravintola pihassa joku svante on sammunena maassa. Kuka ei sano, että Svante on sammunut? Vaikka sanoo, että Svante on hyvin maanläheinen ihminen. Kyllä. Eikä suurempi epäkohti maailmassa on epäloogiset asiat. Siis tännekin tultiin, laitit autoparkki, niin ulkona on parkissa oikeasti punainen Lada, jossa on rattilukko. Tuo on ylimielinen, on missä se oikeasti. Eessä seisoi Mersu, takana on Bemari, minä laitan rattilukko. Kyllä varmasti viiää. Kyllä. Ja tämä aika pahimpia on kuitenkin mainokset. Siellä joskus ennen vaan niin kaupassa myytiin kananmunaa, se oli rehellisesti muna. Tänä päivänä mitä myyn onnellisten kanojen munia. Iloisten kanojen munia, vapaiden kanojen munia, kuten reippaiden lattia kanojen munia. Intikäyritten kanojen munia. Mutta mä sanon, se on kusetusta. Kana ei ole vapaa, onnellinen ja iloinen. Kana on lintu, ei mikään suomenruotsalainen. Sen takia mä halusin, että siellä munakennossa lukisin rehellisesti, että sisältää katkeroituneen, elämäänsä pettyneen, kahdesti eronneen yksinhuoltajakanan munia, saatana, jota on pannut turkkilainen kukko! Vasta sellaisissa munissa olisi vittu elämisen makua. Ja vähempi ei riitä. Ustadsbladet, suomenruotsalaisten lehti, niillä on jo sama mainoskampanja, se lukee, ota riski, rakastu suomenruotsalaiseen. Huu. Ja mitä riski siinä on, jos on rakastu suomenruotsalaiseen? Tippuu sinun kikkeli jossain vaiheessa. Mikä on se ainoa riski, mikä on, jos on rakastu suomenruotsalaiseen, on se, että oikeasti aamulla herää joutuu huomaan joutuneensa joku helvetin Wärtsilän suurmista. Mutta vain kertoa, että senkin asian kanssa on pielämään. Mutta ehkä... Yksi suuri epäkohta maailmassa on Linnanmäen kummitusjuna, joka oikeasti ei kummita, se ei pelota ketään. Kerran on käynyt, ei pelottanut. Oikein ensi kesänä, kun menette Helsinkiin, niin menkääpä oikein, että haluatte kummitusjunaa. Menkääpäs tota perjantai-iltana Helsingin rautatieasemalta, vittu K-junalla Keravalle. Siinä on kummitusjuna, jumalauta. Siinä on semmoista noita akkaa ja hattipatti, vittu joka vaunussa, että mitä rajaa. Joku oli laskenut. En helvetti sen taputuksen kanssa. Mulla on 10 minuuttia niin kaikilla muillakin. Voidaan vetää 8 minuuttia alijuttuja, ne nauratte vihdoin. Joku oli laskenut, että Keravan juna samassa vaunussa pystyy olla samaan aikaisesti paikalla enemmän eri kansalaisuuksia kuin vittu YK-yleiskokouksessa. Ja tähän loppuun voi kertoa sen verran, että kiinalaisilla, tämä on erityisesti naisille ja myös alille, kiinalaisille semmonen hieno sanonta, että jos jollakin on nälkä,
niin älä anna sille kalaa, vaan opeta sen kalastamaan. Ja tytöt, oppikaa siitä. Tänä iltana, jos joku teitä tulee iskemään, älä anna sille pillua, opeta sen runkkaamaan. Kiitos teille!